Joo, miten menee? Sosa mitäs täällä? Ja tänään meillä on Mondeo täällä sisällä. Meidän pitäisi ottaa rälläkkä käteen ja ruveta vähän pilkkomaan. Mäpä demonstroin teille. Otetaan täältä nurkasta vaikka harjan varsi. Tässä on siis vakiokaari. Tässä ei ole mitään muuta kuin otettu semmonen pikkunen muovinen lippa tästä pois. Ja tässä on iso väli renkaaseen. Ja sitten täällä on takakaari, jonka päällä on tämmönen muovikaari. Ja se on aika lailla samalla korkeudella, missä se vakiokaari on. Suurin piirtein tässä kohdalla on vakiokaarikin tuolla takana. Ja mä en oo testannut takapenkille ottaa ketään, koska mä uskon, että se raapii, jos mä otan porukkaa. Tässä ovissa on tämmönen kylkilista, niin pistetään tämän kylkilistan päälle. Ja tuossa on noin iso väli. Voidaan mitata se myöhemmin. Takana katsotaan sama homma. Eli laitetaan taas tähän kylkilistan päälle. Ja kaari on aika lailla samalla kohdalla, missä lista. Eli takakaari on paljon alempana kuin etukaari. Mä en tiedä, onko sitä haluttu Fordin tehtailla semmoista jenkkiautotyyliä, että takakaari on paljon alempana kuin etukaari. Niin kuin vähän niin kuin jossakin jenkkiautossa oli niin, että takarengas meni sinne kaarin sisälle, että siinä oli semmoinen suora. Se takakaari ei ollut semmoinen tämmöinen, vaan se oli ihan semmoinen suora. Meni siitä renkaan päältä. Jos mä otan nuo niittikaarit tuosta pois, niin siinähän lähtee. Se on pyöreä jonkin tähän asti. Eli se menee tästä näin niin suoraan koko ajan. Sitten jostain tästä lähtee pyöristyyn. Niin tänään mä ajattelin, että me otetaan nämä pulttikaarit nyt pois. Ja sitten rälläköjään tähän paljon isompi aukko, että mahtuu tämä rengas hyvin täällä pyöriin ja liikkuu eestakaisin. Ja mahtuu porukkaakin takapenkille sitten. Ja sitten asennetaan tämä niittikaari paljon ylemmäs. Yritetään suurin piirtein, että tää olisi samalla korkeudella, missä tämä on. Mitataanpa paljonko tuossa on väliä. Harjanvarsi taas tähän kylkilistan päälle. Ja siitä on 10,5 senttiä tuohon harjanvarren päälle. Eli tuo on niinku 10 senttiä korkeampi kuin tuo. Vaikka sivusta katsoo autoa, niin helmalinja on aika suorassa. Ehkä takaa vielä vähän korkeammallakin. Niin tuo hämää paljon. Tuo näyttää, että perä on tontissa nyt, vaikka se ei edes oo. Vähän huonosti tilaa täällä tallissa, niin ei enää, mutta no tästä näkee vähän. Näyttää niinku perä olisi ihan tontissa. Vaikka se on oikeesti vähän korkeammallakin kuin keula. Mutta mä annan tuon auton nyt kuivua tossa hyvin, ennen kuin aletaan mitään puuhastelemaan. Se on ärsyttävä märkää autoa ruuvailla ja sitten tippuu vettä koko ajan jaloille ja naamalle ja päälle ja joo. Eli palataan hetken päästä asiaan. No niin, nyt meillä alkaa olla Mondeo kuivunut. Ja nyt sitten aletaan irrottaa tätä pulttikaarta. Tai niittikaarta. Tää onkin on näköjään vähän lähtenyt irti. Otetaan se irti. Porataan nämä popneitit irti. No niin, tässä nyt näkee, mikä tää on irti nyt, niin tää menee niinku suorana tää kaari tässä ja sitten lähtee taipuun tänne alaspäin. Nyt meidän pitäisi tuosta rälläkällä koittaa vähän leikata tilaa. Melkein ehkä tänne asti. Niin, että kun tää joustaa, niin täällä on vähän tilaakin joustaa. No niin, mä oon tässä nyt leikkaillut vähän sen pois ja nyt täällä on jo paljon enemmän tilaa kuin aikaisemmin oli. Mutta mä voisin vielä vähän korkeammalta leikata, kunhan vaan sitten jää tarpeeksi tilaa, että voi hitsata ton takas yhteen. Koska ei tätä voi jättää näin, että tää jää fleksaamaan tää ulkopelti. Ja sitten täällä on tää sisälokasuoja, niin tää pitää kans sitten leikata. Mä leikkaisin varmaan remelillä tai saksilla tai jollain. Mä pakotan pomppia tuolla takana ja katsotaan, että miten se raapii. Ei se kyllä nyt ainakaan tuntunut, että se olisi ottanut kiinni. Ja multahan puuttuu tältä takaa vielä se korotussarja. Eli apurungo ja korin väliin pitää laittaa ne spaceripalat. Mutta mä en ole vielä saanut hommattua niitä, niin me ei vielä laita niitä. Mutta nyt kun vertaa tälle puolelle, niin tässä on joku tämän verran väliä. Ja nyt sitten katsotaan toinen puoli samalla mittatyylillä. Niin tähän menisi ainakin kaksi. Voisin vähän tosta vielä leikata ja sitten voidaan siirtyä toiselle puolelle katsoa, että paljonko me täältä otetaan.
No niin, nyt on taas vähän rälläköity sitä pois. Ja nyt alkaa olemaan jo ihan hyvä väli. Ja mulla on tommoset peltisakset, niin niillä saa hyvin leikattua tätä sisälokaaria. Joten leikataan se nyt oikein kokoiseksi. Eli se menee näin helposti, jos sinne näkyy edes. Pitää vaan laittaa sitä vielä jollain kiinni tuonne. Mä taidan sen jättää nyt tän korkuseksi. Ja me kummiskin asennetaan vielä se liftkitti, niin se tulee nouseen tästä. Mä en viitti hirveästi korkeammalle mennä, koska nää rupee nää pellit erottuu niin paljon. Tää ulkopelti menee suoraan ja sitten tuo sisempi pelti menee silleen näin. Ja mä en jaksaisi ruveta hitsaan tähän mitään peltiä väliin. Mä ajattelin, että mä hion tän vaan tasaiseksi. Sitten meidän puristimella kiinni ja sitten meidän pistetäpit. Ja sitten sauma, ja sitten massa päälle, ja niittikaari päälle. Jotenkin näin. Ja nythän se on jo huomattavasti korkeammalla kuin se oli. Ja tänne menee käsi jo näin väliin. Toiseen menee näin. Mä tajan rälläköjä, nyt on toisen puolen seuraavaksi. Ja mä en tiedä kerkeekö mä tänään hitsaamaan, mutta rälläköjä nyt ainakin valmiiksi. Ja yritetään saa siihen kuntoon, että on hitsausvaihde valmis. Ja tämähän näyttää nyt näin matalalta. Puretaan tää puoli nyt seuraavaksi sitten irti. Ja täällähän on tasaisen kämmenen mentävä väli. Ja toisella puolella oli nyt. Näin päin käen mentävä väli. Joo, mä leikkasin tältä puolelta vähän enemmän kuin toiselta puolelta. Niin ja tietenkin tää lippa pitää vielä leikata. Eli varmaan tältäkin puolelta otan sitten vielä pikku suikaleen tuosta pois. Mutta nyt pitäisi jo olla tilaa, että mahtuu pyöriin ja mahtuu porukkaakin takapenkille. Hyvin on joustoa. Joo, en mä tee tänään enempää rälläköjä. Ja nyt on jo kello aika paljon. Ja nyt mä tässä istuskelen kipinävahtia. Ettei ala mistään kärryää. Ja sitten kun mä oon ollut kipinävahissa tarpeeksi kauan, ettei ala mikään paikka kärryää, niin sitten mä lopettelen tältä päivältä. Ja Jere on tulossa lähipäivänä käymään, ja se on tuomassa taas 3D-tulostettuja osia. Elikkä se tulosti näihin päihin semmoset YouTube-logolliset tulpat. Ja sitten tässä on 4 näitä tämmöistä putken päätä, niin näihin tulee semmoset piikit. Sitten näihin sivuhommiin se tulosti kans peitetulpat. Niin se tuo niitä sitten ja lyhyään ne sitten paikalle ja katsotaan miltä se näyttää. Mä uskon, että tulee aika makian näköinen, kun tähän tulee semmoset piikit. Ja sitten jos joku sattuu jäämään auto allekin, niin ne piikit ei osu sitä henkilöä, vaan tämä on kumminkin eessä tässä suojana, niin ei lävistä kumminkaan ketään. Ja nämä on sitten muovia kanssa, niin ei ne ole mikään älyttömän vahvatkaan, jos sattuu, että mä ajan täysiä jonkun päälle. Mutta tää video alkaa olen tässä. Paina tykkää, jos tykkäsit ja jos haluat tilata lisää videoita, niin tilaile lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!